Skåne on kaunis paikka. Meidän kaveri Niksu heitti meille tarjouksen alkukeväästä, että lähettekö jätkät metsästään villisikoja Ruotsiin. Me pakattiin Seikolla Mikon kanssa kamppeet ja lähdettiin vähän seikkailemaan. Voin sanoa, että villisian metsästys ei ole helppoa, vaikka oikeasti me istuttiin yöt kopissa ja päivät otettiin aurinkoon. Kaikki pääsi ampumaan, mutta mikä oli lopputulos, niin selviää kohta. Stopping me and making my way. I'm gonna rise above, that's how I was made. Take me up to the top of a mountain high. I'm king of the mountain. Nonni, äsken koeampusin pyssyn. Ollaan matkustettu tänään tänne Etelä-Ruotsiin. Ja ase on tikissä. Äijä on tikissä. Keli on aika täydellinen. Kohteena iso Helsinki-Vantaan kokoinen karju. Koko yö olisi tarkoitus olla tornissa tai kopissa, ja aika kutkuttavat fiilikset alkaa olla. Nyt niinku roikkuu ilmassa, nyt saa tulla, nyt saa sika tulla. Kolme eri paikkaa mennään, meitä on kolme jahtaa, ja Antti menee yhteen, opas menee yhteen ja meikäläinen sit yhteen. Ja ei ole epäselvyyttä siitä, etteikö alueella olisi sikaa. Meinaan kyllä niinku Paljon on tavaraa, että nyt vaan riippuu siitä, että onko mies äänetön, mauton ja hajuton, mutta se selvinnee tässä yön ja illan aikana. Katsotaan, kuin meidän käy. Haisee karjulle. Ovet ei aukene meille. Pistetäänkö tämäkin? Sinua.
yhdessä ruokinta, niin sanottu maisbomb, mihin villi sieltä tykkää tulla. Toi oli möyritty täysin eilen yöllä. Kaikki kaadettu ja kaikki syöty. Odotukset on aika kovat, että tänään tulee jotain. Täällä saa käyttää valovahvistimia metsästyksessä ja mulla on tommonen kiväärist kiinni. Nyt vaan valmistaudutaan pitkään istuntaan. Voi olla, että tulee vasta yöllä. Kello on nyt 8. Peukkuja. Isät esillä aika vahvasti, niin ei niitä silloin voi ampua. Silloin ne jätetään rauhaan. Tuntutaan huomenna vaikka, tai tänään, illalla sitten saada se karju.
Joo. No. Huomenta. Mene pois. Miten menee? Ihan jees. Miten meni eilen? Ei ollut edes hyttysi liikenteessä. Mut tänään on ilmeisesti päivä uusi, kun sä tuut hosumaan sen putken kanssa siihen ja me ei luovuteta. Tästä se lähtee. Ainakin sitten ihan kohta. Aamuaiskelaukauksen. Tuohon tuli eiliset tutut neljä emakkoa ja niiden porsas kasa. Ne söitäisi varmaan tunnin. Mä ajattelin, että eikö tää tunnita ylivuoteen tollenkaan, mitkä eilen oli, mitkä oli ihan ok. Olisi ollut ok saaliita ja pitkään piti odottaa, että metsästä tuli kaksi ylivuotiasta. Ja mä huomasin siitä, että ne tuli, että yksi niistä emakoista lähti ajelemaan sinne mettään päin, niin työntää niitä takaisin ja ajamaan niin pois jälkikasvunsa luota. Ja piti ottaa varmaan 3 varttia, että yksi niistä ylivuotiaista pääsi semmoiselle hollelle, että pääsi ampumaan. Laukaus on ammuttu, hyvä rauhallinen laukaus, vaikka sykkeet on aika kovat. Ja nyt otellaan isäntää, mennään katsomaan, missä sika on. Se voi sanoa, että nyt jännittää. Tekisi mieli lähteä tonne ihmettelemään, mutta ei viitti, ei kehtaa. Okei. Okay. No, jättä pingeissä. Joo. Kattis. Taksu nykke. Eli possu löytyi 70 metrin laukauksesta. Ja... osuma vähän alhaalla, mutta pääasia oli, ettei mene säkään. Nuori naaras ei ollut poikasia. Täällä on niksu ampunut myös possua. Lähdetään kattoa, löydetäänkin jälkiä. Täällä on verijälkiä. Okei. Mikä näinä? Siellä se on, jossain. Tämä on jos pinga. Sitten hyvin on blödaa. Uudella. Siellä blödaa. Joo. Ja. Jes. Joo. Pelikään joo. Petti, kilo.
Det är samma storlek som vad jag har. Ja. Kanske lite större då. Den här? Ja. Ja. Det är det. Perfekt. Oj! Kom och se. Se on tossa kun mä istuin. Niin. Niin tota noin, mä luulin eka, että mäyrä tulee. Joo. Se oli niin pientä se rapinaa mitä tuli, että mä en edes nostanut asetta ja kattonut, mikä sieltä tulee. Sitten mä kuulin, että jotain siihen tuli ja meni yhtäkkiä pois ja alkoi kuulua se maistus. Joo. Siinä kohtaa mä tiesin, että se oli muuten sika. Joo. Kävi se hakee? Se näytti ton verran päätä kaksi kertaa. Ja se riitti mulle, että mä näin sen pään. Mä tiesin, että okei, että se on pieni, se on ammuttava ja se oli yksin. Kolmannen kerran, kun se tuli ulos ja pysähtyi siihen, ei näy. Okay. Se ei näy näitä. Joo. Saman tien lähti paukkuun. Joo. Koppi oli siinä mielessä mulle vähän liian, tai se reunus oli mulle vähän liian korkea. Joo. Mulla oli perä tossa kohtaa. Ai joo. Ja ihan tälleen joudun olemaan. Ja se koko ajan valmiina sitten, kun 10 minuutin välein tää tuli käymään. Joo. Ai se kävi aina hakemaan leipää. Se kävi hakemaan leivän palasen ja sitten lähti pois. Loppu hyvin, kaikki hyvin. No niin, sit mennään. 2 sikaa tänään. Aivan loistavaa. Hyvä. Toivottavasti se kolmaskin tulee. Och stod och tittade där 10 meter från vägen. Oj, där har vi. Vi ja, så, det är stor gris. Ja, vi så. Ja, du såg 49 och då är det ungefär. Det är bara rattor. Ja sitten Timmeri vetää nahan pois ja sitten vatta yläkautta. Kun peuralla nuorellakin pukio menee vielä niin puukon kanssa rintalasta, niin mä tiedän ehkä sen takia. Mut onpa sillä paljon vattaa. Viimeinen ilta. Antti ja Niksu ampui eile sijat. Mä kattelin, kun mäyrä haki leipää ruokinalta. Ja lehtokurppa peläytti melkein kakka pöksyy. Mutta nyt toi intuitio on kova. Ja loppuun asti yritetään. Ei auta muu. Thank you.
nyt saa. Okei. Okay. Joo. Pikku afterburni on päällä tota. Yön kytiksen jälkeen lähdettiin tekemään pikku hiippailulenkkiä tohon ja kas kummaa, sieltä aamuusvan sisältä löytyi possu pellolta ja tempasin sitä 150 noin oli matkaa ja nyt lähdetään katsoa, että osuuko metä ja hännän väliin vai sinne päin. Mut ihan hyvä, että oli shooting stickki mukaan, muuten ei olisi kyllä tullut mitään, että pikkasen tuli tota adrenaliinia. Se on hyvä. Kun sä ammuit. Tossa on ainakin joku sutasun jälki. Se, että onko se sitten toinen, niin sitä mä en tiedä. Sen. Jos sieltä löytyy lisää, niin te voisi täsmää tohon. Niin. Ja kun siis, kun se siis... Se on pakko olla tämä kohta, koska tässä ei mitään muut semmoista ruohotonta paikkaa oo. Joo. Oliko se tässä kohtaa, kun se oli sun mielestä? Joo, koska se oli se pitkä tosa, kun se oli pitkässä ruohossa, niin siitä se ei näkynyt niin hyvin. Sitten se tuli ensimmäisen kerran matalan ruohon kohtaan, se oli kylittä. Siihen mä menisin pruntata, mutta sitten se kääntyi persepäin. Mut ei tässä nyt muut matalan ruohon kohtaa ole kuin tää. Tossa on niinku mikä toi on. Onks tossa jälki? Onks se joku vaan? Selvästi ainakaan näe mitään sellaista painaamaa, että sorkka ois mennyt siihen. Tää on niin saakelin kovaa tää maa. Mitä tehdään? Verta ei löydy. Ja mistään. Ollaan me seurattu tuollakin parit polut jo. Ei, ja niin kuin mä sanoin, mikä näyttää tuoreelta, missä ei ole vettä tai sitä aamu kosteutta. Et mikäli se oli ainoa elukko, kun tonne painu, niin se vaikuttaa olevan kummi. Vielä se pieni loppuyhteenveto. Minäkö? Joo, ei tässä mitään. Tulin näin ammuin ohi.
Ei kai tota, ei. En mä niinku, kyllä se jos se olisi, jos se paukku siinä olisi mihin mä niinku sitä yritin, niin kyllä sitä verta olisi tässä heti. Ja tota, toi matka mitä sitä seurattiin, niin, niin olisi kyllä niinku ilman muuta kuulunut löytyy. Että tota, kyllä mä sanoin, että näin tällä kertaa. King of the mountain.